Asuit pitkän aikaa Yhdysvalloissa. Mitä Amerikka opetti musiikin ja taiteen tekemisestä? Vaikka mitä. Eli siellä aikanaan kävin tosi paljon konserteissa, taidenäyttelyissä, museoissa, ties missä. Ja se oli todella inspiroiva maaperä. Että hyvin monenlaista sieltä löytyy. No. Tämä Ravelin pianokonsertto, jonka soitat nyt tällä viikolla Oulu Sinfonian solistina, tämäkinhan on vähän semmoinen eräänlainen musiikin New York. Siellä on todella monenlaisia vaikutteita, myöskin jatsia. Onko ne jats-vaikutteet tässä Ravelin konsertossa tärkeitä? Kyllä, ehdottomasti. Se on oikeastaan yksi syy, miksi aikanaan opettelin tämän teoksen, että mä oon pienen ikäni kuunnellut jatsia. Se on hyvin voimakkaasti läsnä ja sitä voi jokainen sitten tykönään miettiä, että kuinka paljon uskaltaa niitä sieltä tuoda ilmi tai esille ja painotuksia. Mutta kuten sanoit näistä vaikutteista, niin siinä on todella paljon kaikkea muutakin, että on todella kaunis hidas osa rytmistä, menoa ja meininkiä, virtuosista kamaa, baskimaan kansanmusiikkivaikutteita. Ynnä muuta, että on hyvin monipuolinen paketti ja todella ei ole ihmekään, että siitä on tullut ihan kantaohjelmiston yksi soitetuimpia konsertteja. Vieläkö tämä Marettojan sali ja Oulu Sinfonia tuntuu jotenkin kodilta? Kyllä, aina se on tuntunut. Että on tosi mukava tulla nyt pitkän ajan jälkeen solistiksi Oulu Sinfonian kanssa ja Oulu Sinfonian tosi kovassa iskussa, joka on todella inspiroivaa.